Terve tosiaan kaikille. Se on Kuomatsi täällä ensimmäisen videon parissa maistelemassa vähän tällaisia aasialaisia herkkuja. Ei kun oli Aasia Marketista. Olen nyt hiljaa. Mä olen tosiaan Veksi. Ja mä oon Tiia. Tässä on tämmönen arvosanataulukko ja tähän me sitten kerrotaan, oliko ne syötävää vai aivan paskaa. Näin. Mutta eiköhän mennä suoraan tähän videon pariin. Joo, tosiaan lopussahan sitten testaillaan tämmösiä mitä tulisimpia tämmöisiä chili-nuudeleita, että kannattaa katsoa loppupaskaa. Onko täälläkin tulista? Maistoiko sä sitä? Siis tämmönen. No minä nyt vittu maistan. Tästä lähtee. Siis mitähän nää niinku on? No arvostelkaa vähän sitä, kattokaa mitä ne on. Näyttää mulle sen paketin. Eikö tää on mango? Tää on tämmönen mango karamelli Aasiasta. Näytetään nyt faneillekin. No niin, kippistellään. Miltä se näyttää? Mä sanon, tää näyttää semmoiselta vähän salamimakkaralta, Tää joka taitaa on olla vähän semmonen frigerissa. koiran semmonen namupala mun. Se kävi mulla aluksi mielessä, mutta mä en sanonut sitä. Hinta oli €1,90. No ei paha. Aha, kippistellään sitten. En kyllä ota kokonaan tätä suuhun. Kokonaan vaan suuhun. Te saatiin joku minihauku ja mä otin koko paskan vaan suuhun. Ei tää nyt edes oo kovin paha. Sugared mango sheets. Mulla tulee tästä mieleen joku semmonen Siis mango marmelaadi jäädytettynä ja sit se on silleen tälleen kovettunut löllöksi tämmönen näin. Siis musta tuntuu, että näitä kuuluu niinku Eikö jotenkin mikä tää tehdä. maku on? Mikä tää maku on? Ei, se on ihan karamellia, ne syö niinku tämmösen nää. Tää on joku ihan tuttu Siis maku. ihan mä en tälleen vaan eikä muista kuulu laittaa mitään. Ei, Mikä tää maku oli? Tää on tosi se tuttu. on mango. Tää ei maistu, Ei tää tonne- maistu jollekin mausteelle. Miksi sä et syönyt sitä Mä kokonaan? aion syödä tätä kokonaan. Sä voit syödä sen mun puolesta. Joo, mä en oksentanut sitä, mutta 6/10. 1/10 multa. Ja Veksiltä 6/10. Ihan validi. Näyttäkää se. Syötävää. Arvosanat. Aika 1/10 pienellä ja laitoit. 6/10. No laitoin vähän. Tässä kato, haetaan tätä. Koolla ei oo väliä. Seuraavaksi on keksejä. Fab Orange, eli niinkö... Eikö se on niinkö No se ihan hyvälle. appelsiinipaskaa. No en tiedä, mitkä ei maksanut yli 3 euroa, eikä sitä hintaa tarvitse. Siis tämmönen peruskeksi. Mä tein tälle kyllä niinku kuuluu Dominollekin tehdä. Kahteen ossa. Kukaan noin tee. Kyllähän Dominot näin syö. Tää maistuu sitä Fatserina suklaapatukka. Se on. On pirun hyvä. Mä en tiedä. Tää on kyllä 9/10 mulla. Ei nää ei ollut semmosia tylsiä. Ei ollut pahoja. Nää oli oikeesti hyviä. Nää oli semmosia, mitä kahvin kanssa tulisi syötyä. Eli meikäläisellä se on 10/10. Ja Veksi on sitten 9/10. 9/10 on hyvä. Mun ensimmäinen arvosana meni vähän pieleen niin sanotusti. Mä en ollut ajatellut tätä, että 0/10, mutta no... Sanottu mikä sanottu, mutta vaihtasin mielipiteen. Suosittelen. Seuraavan parihan tässä nyt taas mennään. Tarjoilijaa! Ei koko päivä. Mitä toi? Tiedätkö sä, kun on niitä jotakin perunoita Sä laitat semmosessa? 1/10 sille mangolle ja täältä tulee nyt jotain. Mä just sanoin, että mä Liimaa. ajattelin näitä jotenkin toisin näitä arvosanoja. Mä ajattelin niinku kouluarvosanoilla tai 1/5. Mutta mä nyt Ei kukaan nyt 1/5. Taisi pitää laittaa melkein 100 se varmaan. Tiedättekö, kun Mitähän kissoille, tämä olisi? Ei mitään hajua. kissoille, Ei englannin tai suomen sanaa. Koko. Että tää voi olla vaikka kalanmaksaa öljyä. siis tiedättekö, kun kissoille annetaan niitä ruokia, mitkä on semmosessa, helvetti, semmotteessa, Tää näyttää kyllä ihan Se karkealta. näyttää tältä. kenen sixpack on mulla tässä? Siis kissoille, kun annetaan niitä hyytelöruokia, niin toi näyttää toi paketti just semmoselta. Tässä tuntuu Okei, tämä laitan. Ei paha. Tää haisee vittu kissan Ei paha. ruoalle. Kokonaan suuhun vaan. En laita kokonaan. Maaho. No mä laitan, kun Niko sanoi, että laittaa. Se kyllä itse sanoisi vielä syötyä, mutta... Ei mene alas. Oksensitko sä se? Ei ihan. Onks vielä vettä? Missä mä saan? Hyi saatana, ja Tiia laittoi sille vitun marmelaadin. Joo! Mä sanoin, se oli 1/10. Tää kuule menee suoraan tänne roskakoriin, eli 0/10. Mä voin En ostais ikinä uudestaan. Se mango oli mun mielestä sittenkin vaikka 6/10. Hyi. Ja tämähän piti olla siis karamelli. Että Siis mitä aktuaalista? Siis mä en edes voi Arvosana! kuvailla tuota makua. Mikä tuo oli vittu tuo maku? kumi.
Niin oli joku kumi ja sitten on semmonen vielä paha. Joo, se on vaan molempien puolella. -10/10 vittu. Nyt mennään jo siis miinuksen puolelle, siis negatiivinen. Nyt on negatiivinen ilmapiiri. Hyi, siis ei, Lähe, en tuu syömään. Seuraavaa. Otatko Nikon kaveriksi? Sänen. Siis onks tofu se mitä johonkin kanaan? Eikö sitä kuulu kokata? Ei, kun tofuhan on joku No mut kasvisruoka. vittu johonkin, no saatana on mä nähnyt se joku kanat. No kai sitä voi jotain tofukanaa tehdä. Niin se on varmaan niinku kananmakusta tofua. Mä en kyllä muista, miltä tofu maistuu. Siis eihän tofua kuulu syödä raakana. Siis tää on valmistettua jo. Siis mitä vitun paskaa on tämä? Onks tässä rekki päällä? Noni. Mitä vittu on paskalla ja tänne olla... Siis tää on nyt sitä vegaanien lihaa, että... Ollaan kuin sillit Mä ehkä purkissa. kadun, että mä laitoin vittu... Tiedättekö te Ehkä mille se aiempi olikin ihan hyvä. Miksi tässä on vielä huulten kuva tässä? Miksi tää on tällaista saatanan löllyä? Otetaan roskikseen jo nyt vaikka vähän. Mä otan se tähän mulla lähemmäs, niin mä oon valmis oksentaa siihen. Pakko myöntää ihan varmistin tuossa, kun kaupasta ostin, että eihän ole mikään koiraruokaa tai koirasta tehtyä, niin sanoin, että ei ole. Se on tofua. Sen verran mä tiedän, että se on tofua. No, vittu Tiia, Käytitkö ota nyt vähän Googlella? isompi. En ota... Ei vaan, sillä ihan kerrottiin, että se on tofua. Tää vaan tippu. Noniin. Kippis. No vitun tollo! Noniin. Tää on tulista. Tulista! Vittu se huijas, se oli vittu chilin makunen saatana. Joo, mutta ei pitäisi olla kovin tulinen, näin se sanoo. Tämä on maustettu chili. No ei tää niinku paha ollut, ei ollut paha. Ei tää ollut paha, mutta en mä sanota Jotenkin näin, jännä, että... jotenkin oksettava niinku tämä... Niin se, miltä se näyttää, niin Maistava, ei se oo paha oikeesti. Ei se oo pahaa. Mutta Tää on niinku joku outo liha ja sitten on niinku chilijalaa siinä ja... Semmonen jotenkin huono koostumus. en mä tiedä, että jos tota tekis jonkun ruuan kans, tai niinku jotain nuudeleita, ja sitten jotain kukkakkaista, niin se voisi ehkä toimia. 2,5/10. Niin nyt näyttää jo vähän paremmalta. Eikö, onko nää niitä pokkyja? Eiks näitähän saa yli jotain makuja jostain, Tää on mikä näitä karkkikaupasta pokkyja, ne on aika semmosia mauttomia, mutta hyviä kuitenkin. lähtee. Muistaakseni. Ei tää kyllä sama kuin mitä mä oon maistanut. On vähän kaipais makua jo. Mutta kyllä se syö. Niinku, näihin aiempiin verrattuna niinku, paitsi se keksi oli hyvä, mutta niinku muihin niin on toi niinku ihan luksusta. Yleensä en tota Joo. keppiä suuhun laita, mutta... Mäkään. Mutta vaihtelu virkistää. 7/10. 8, 9, 8,5. Aloita 8, jos oot No. 7 kannalla mukaan. No, aletaan nyt tekemään tämmöstä yhteistyötä. Tää toimii hyvin näin. 8. Pokku. Kara, mucho, Jaa, ei tai sipsejä. olla. No sipsejä, no tää on Potato chips. Sticks, anteeksi. No niin, taas näitä tikkuja. for Kippis, kippis. Nää semmonen pieni polte kyllä näissäkin, että... Semmonen Jotakin grillimauste vähän maistuu. Hot chili. Maistuu semmonen... Mikä? Mitä mä just sanoin? Ei tää mikään grillimauste Semmonen oo. BBQ ja grilli. Ei tää tulista oo mun No mielestä. ainakin se tuliset chipsit kaupastakin saa. No ne ihan hyviä. Jaa vittu kusi housusta. Voi jumalauta. 7/10. Nämä on jotakin kompiaisia. Näyttää mielenkiintoiselta. Tässä meillä on Gingerborn. Ei, nämä on Jotain ihan paskan inkivääriä. Tää on näitä iskäkarkkeja. Inkivääri ja mango karamelli. Ei vittu mikäskään mitään koko. Tää voi tehdä reklamaatio. No mitä, mulla on melkein koko. Siis tän kokoinen pakettihan mulla on ton verran. Siis onko sulla ton Kato mun. Joo. Mulla on vittu tän verran Joo, ei se täältä yleensä- sisään. Vittu, voiko tässä tehdä reklamaatio? Kato. Mulla on niinku koko säkki. Värit ja kaikki löytyy. Sulla oli Katsotaan. tommonen ihan muotoinen. Mulla oli... Tää on tämmönen. Joo. Oliko
Onks näistä chiliä? Mikä on mun nimi? Mitä vittua tää on? Vittu mikä skämme. Vittu mä olin katsoa, maistuu vittu hyvältä. Se ensimmäinen 2-3 sekuntia oli. Oikein nautin. Tää on ihan kiinni mun hampaissa. 3/10. From mitä nää nyt ikinä oli, jostain gingerbread. Siis tää ei ollut niinku kirpeä, vaan tää oli tulinen vittu. Mitä helvettiä. Jaa. Original flavor. Sen verran mä näin. Siis mä vieläkin maistan sen äskeisen mun suussa. Näin minuutti sen jälkeen. Täällä kun mä hampaitten maistoin välissä. Mitä vähän nämä esittelyä, on? että mitähän nämä ois. Saanko mä tietää ennen kuin mä... Ei mitään hajua. Jaha, mysteeri. Millainen se oli se pussi? Näytä se meille ensin. Tällainen yksi ja mulla. Mulla on tämmönen. Good from the sea. Jaha. Onks Eli näissä tää on jotain joku merilevää? homma, Niin. niin on. Joo. Nämä maistuu palaneelle popparille. Niin maistuu. Ei tässä ole hyvää. Nämä maistuu palaneelle popparille. Tää vittua. Tää maistuu ihan persereijältä. Nämä maistuu palaneelle popparille. Hyi, nää on ihan paskoja. Tai siis niinkö... Siis nää on semmonen... Ei saatana, on nää kyllä paskaa. 3/10. Siis ihan oudon makusta. Siis tää oli tosi outo. Palanut poppari. Aita 2, ei nämä nyt 3 oo. No ei oo, mulla maistuu vieläkin. Suusa. Se niin vanhan makuusia. Se näyttää tää Maistuu vanhalle ja jotakin palaneelle. 100 vuotta sitten tehtyä. Hyi, on tämä kyllä paskaa. Maistuu Tänään jotain oli hommia. oikeesti. Mitä tämä maku Mitä nää on? oikeesti oli? Sä tiedät mitä nää oli. Ei mitään hajua, ei. Mä katon Google Lensillä. Anna tänne se. Vähän täällä lukee. Seaweed. Seaweed snack. Niin, eli tuo merilevä. Merilevä snack. Joo, no ei ihmettä maistuu tuommoiselta tunkkaselta. Maistuu vähän silakkaa. Maistuu vieläkin Se ei suussa. maistu Se on kalahan paska maistuu suussa. Joo, ei next one kuule vaan. Kuinka monta niistä pahoista me ollaan jo saatu? No en mä nyt tiedä. Ei varmaan yhtään. Onks tää jotain seesamisiemeni? Niin nyt on vähän erikoinen. Limaa. Kattokaa limaa. Aika. Safety. Ei, laitan kokonaan. En oo nynny. Ei saada! Hampaat. Tää on joku ihan perinteinen maku. Mikä se maku on? Hyvä. Hyvä on. Tuliko kellään muulla mieleen? Seesamisiemen. Nyt joku muu. Tää neste. Niin. Tää vitun. Hunaja. Niin hunaaja. Hunaaja, joo. Ei kyllä ihan hunaaja, mutta joku tommonen läheinen siinä. Tosta noin. Bing bang! Tämmöistä, en kyllä tiedä mitä tämä on. Outo on koostumus. Ainakin kädessä tuntuu sen. Miksi näissä on tämmösiä... Stresseleitä kato. Ottakaa pari suu epää. Kaikki maistuu palaneelle popparille. Miksi kaikki maistuu tältä? No niin, se maksuu se kusinen merilevä. merilevä. Se maistuu Miten joku palaneelle. syötää merilevää silleen, this is so good, yes, very good. Joo. 5/10? No, ei ollut. 4. Ne. No kun en mä nyt tiedä, kun ei nää nyt niin pahoja ollut, mutta en mä näitä kyllä söis. 4 joo. 5 on ihan liikaa. Kun en mä näitä söis, niin 4 on paljon. Mä en tuu kuolemassa nuudeleissa. Se oli siinä. Joku ihan karsa. Nää näyttää taas. Ei mä... Tämmöiset pussit kun näkyy, niin voi helvetti. Tää on koiraa. Mua pelottaa. Mitä vitun paskaa tämä nyt pitää? Tofua se on. Miksi sitä tofua tungetaan joka paikkaan? Mulla on jo kylmiä värejä, mä en halua. Kato, legit. Vittu tiehän kana. Lähtee testiin tosiaan. Otetaan. Tämmönen näin. Tämmönen valtava palanen lähtee. Varmasti. Maistuu samalta kuin se aina. Tää on vaan tulisempaa. Otan vielä vähän särystä. Pippuri, vittu. Mulla tuli joku pippurin palanen täältä. Ei mä en halua sitä lisää. Mä en vaan tiedä mille tuo maistuu ja mua kiinnostais, mutta mä en Maistuu halua sitä. samalta kuin se Tää on aina kusinen paskaa. paskaa. 2, ei ois 2. Mitä mä annettiin sille miinus aiemmin? 10. 0,5 tai jotain sinne päin. En tiedä. Tää oli taas häiriintyneen makuista. Seuraavaa pöytään, kiitoksia. Ja pahoja ihan liikaa. Mulla vähän jänskettää nyt. Bon appetit.
Kiitos tarjoilija. Tää niinku tää nuudelin väri on ihan muu. On hyvä. Mä otan kyllä vaan yhden sliberin eka ja sit katsotaan, jos tulee, ei tuu makua, niin otan seuraava. Joo, Tiia lähtee ihan leviämällä kaavalla. Kyllä tässä jos nyt tässä Niinkö, että kontenttia halutaan, niin... jos yhdentä... Ei, kertokaa vähän. Mitä? Chilinuudeleita, jotain. Todella tulisia chilinuudeleita pitäisi olla kyseessä tässä, että... Paketissa oli raivoava kalkkuna. Niin. Itse tosiaan tulista inhoan. Mä tietyissä määrissä siedän ja tykkään, mutta... Tykkään. Wingseissä se kastike on liian tulisa, ihan perus. Mitä vittua? Ota vähän tätä jogurttia. Helvetin källi tää oli. Hävikkiä ei laiteta hävikkiin yhtään. Ei laiteta hävikkiin, niin... Mäkin nyt otan vielä vähän lisää, mutta se vähän nälkä. Niin vittu, miksi mä vittu nuoli mun huulia? Motherfucking content. No on niinku pahaa makuusia ja näistä jää ärsyttävä tunne suuhun. Tää aika tulinen. Tää aika tulinen. Mä ajattelin, koko ajan kun mä maitan, niin mä oon silleen, joo se lähtee. Tää aika tulinen. Aivan paskaa. Siis maista vaan jos tykkäät niin. Mä oon tosi huono tulisten kanssa. Otetaan tää nyt niin sanotusti sillä, että ei tarvitse toista kertaa ottaa. Oisko jotain? Ei vittu. Ei saatana. Iso mies jäi. Se on vettä juo. Turpakin vittu. Turpakin. Sitten otetaan vielä vähän sen täältä tätä. Perkele, on tuo kyllä tulinen. En otat lisää. Tyhmä ottaa lisää. Forte content. Forte content. Mä tunnen oloni idiotiksi. Vittu mun suussa polttelee. Kaikki. Saanko mä paperia mua nenää niistä? Nenä Vuotaa. niistä. Vittu sillä alkaa puheekin kakkeella. Tän kusisen noka. Chillisti, mutta chillisti kuitenkin verrattuna kyllä tässä syödään kuitenkin. Hyvä Tiia, jee! Sä pystyt siihen! Mua itkettää. Kauaa! Tätä ole pahaa. Mua itkettää. Mua itkettää tosi paljon. Mä vois sanoa ässää kunnolla. Itse asiassa se on ärräkään kunnolla. Arvosana jäi antamatta näin. Ei oo. Tää on aivan paskaa. Ei siellä muuten äitille. Äiti, jos sä katsot tätä, mulla on kaikki hyvin. Söit no melkein kaikki. Ripeästä vähän. Tyhjähän se on. Ai onnen keksiin sai. Saat onnen keksi. Mä en oo ikinä ymmärtänyt näitä. Mikä on vitun tyhjä? Siitä niin ja... The consequences of your ideas will soon become visible. No tässähän näitä mun ideoita just toteutettiin. Seuraukset sun ideoista tulee kohta niinku näkyviin. Eiks tää on niinku älkeksi? Se ei kertonut mulle mitään. Tosiaan kiitos kun katsoit tämän videon. Tia lähtee nyt tästä suoraan sairaalaan. Ei hätää. Eikö mä lähden sille paskalle niin, että se posliinipytty räjähtää. No joo. No se käy kans. Ja tosiaan muistakaa tilata kanava joka kavereille. Pistää sitä peukkua, koska katsokaa mihin tää joutuu tää äijä. Ei mulla muuta. Siis hei hei. Heippa. Oli ilo kuvata tää video.